No niin, terve kaikki, ketkä on päätynyt hankkimaan Launchin X-Wolf 300 mönkijän. Mä näytän tällä videolla vähän pikaopastuksessa kaikki nopeimmat whipstakit ja napit läpi, niin ei tarvi jokaista asiaa kahlaa ohjekirjasta erikseen. Käydään vähän laitetta läpi. Eli tällä hetkellä kauppapäällisenä on ainakin etu- ja takapuskurit löytyy. Sitten meillä on edessä vinssi. Vinssin vaijeri pitäisi olla noin 15 metriä. Vetokyky on 1100, pikkasen yli 1100 kiloa. Jos vinssin vaijeri pitää vetää kauas ulos jatkuvasti, eli vedetään ja ollaan metsässä ja sillä vedetään puuta tai sitten ollaan itse jumissa. Niin sen sijaan, että vinssin katkaisijasta huudatetaan sitä 5 metrin päähän koko ajan, mikä on aika paljon akkua, niin täällä päädyssä on tällainen vapautinrulla. Kun vapautinrullan kääntää auki, niin täältä vapautuu veto vinssistä. Sitten tästä pystyy vetämään vaijerin niin ulos kuin tarvii. Ja ennen sisäänkelaamista tietysti käännetään takas. Ja nyt siellä on lukitus päällä. Renkaat on 24-tuumaiset edessä ja takana. Kuvio on aika karkea. Rengaspaineet saa olla sellainen 0,5-0,6 baaria tällä rengaskuviolla. Täällä sivussa meillä on 12 voltin tupakan sytytinpistoke niin sanotusti. Sieltä saa sitten virtaa erikseen. Kahdellehan tää on rekisteröity tää 300 malli. Tästä lähtee polttoainetankin korkki auki. Sinne käy 95, 98, mutta pienkoneessa me suositellaan asiakkaalle aina, että käyttää 98. Avaimia on 4. 2 on virtalukkoon ja 2 on rattilukkoon. Yhdessä on tällainen kaulus. Jos avain on aina virtalukossa, kaulukset on avain ja sataa vettä ja se on aina siellä, niin se vesi menee äkkiä avaimen runkoa pitkin tuonne virtalukkoon ja sitten se on talvella jäässä. Joten sen takia tässä yhdessä on kaulus, että se estää veden menemisen tuonne virtalukon sisään. Käännetään virrat päälle. Meillä on täällä ajovalo. Sitten meillä on täällä moottorin vikavalo, joka palaa aina virrat päällä ollessa, jotta voidaan havaita, että se toimii. Sen jälkeen meillä on täällä vaihdevalo, mikä näyttää N, eli nyt että se on vapaalla. Tää piippaa aina, jos virrat on päällä tai ajoneuvo on käynnissä, eikä paineta jarrua tai seisontajarru ei ole päällä. Ja silloin täällä lukee OPC ja se on varoitus siitä. Se saadaan pois kytkemällä seisontajarru. Piippaus loppuu ja OPC hävii täältä. Tässä meillä on ajonopeus, total kilometrit eli todelliset ajokilometrit, joka tässä tapauksessa on 1 kilometri. Ja tämän puolen napista pystytään säätämään väriä, mikä on omille silmille paras. Tällä puolella voi vaihtaa trippiä tai ajokilometriä, molempia. Nyt kun me laitettiin käsijarru päälle, niin täällä on P eli parking. Täällä on polttoainemittari ja tässä on kierrokset. Tällä puolella meillä on sitten starttikatkaisija, mistä lähtee mönkiä käyntiin. Täällä on tappokatkaisija. Kun me painetaan tappokatkaisijaa, laite sammuu. Sahaa yrittää käynnistyä, mutta koska tappokatkaisija on päällä, ajoneuvo ei käynnisty. Pistetään tappokatkaisija takas päälle, jolloin virransyöttö taas ohjainyksikölle tulee. Ja mönkiä lähtee käyntiin. Tässä on kääntymisvilkku, eli sivulle, vilkuttaa, toiselle sivulle,
vilkuttaa ja keskellä pois. Täällä on töötti ja täällä on hätävilkut. Ajovalot menee tästä. 300 on parkki ja off-asennossa on molemmissa parkit päällä. Ja se johtuu siitä, että nyky-EU-säädöksen mukaan ei ole enää mahdollista ajaa täysin pimeänä, vaan vähintään päiväajovalot on oltava päällä, mikä nyt tässä tapauksessa on nämä valot. Kun me väännetään ajovalot päälle, pitkät ja lähivalot. Penkki lähtee täältä takareunasta nostamalla. Täällä penkin alla meillä on ilmaputsari. Tässä on akku, mikä on tällä raudalla paikallaan. Täältä löytyy ohjainyksikköä, täällä on startin solenoidi. Säilytyslokero on täällä. Siellä on ohjekirja ja työkalupussi. Täällä on sulakkeita. Myös toi varoituksen piippaus löytyy täältä näin, eli jos sen haluaa kytkeä pois, niin sieltä liittimet irti. Kiinteä taka-akseli, eli tää kestää todella hyvin aisapainoa, jos vedetään kärryy, venettä jotain muuta. Vetokuula on standardi 50 mm vetokuula. Ja sillä pystyy vetämään perusveneet, peräkärryt, ihan tavalliset autonkin peräkärryt. Ne on kaikki nimenomaan just 50 millin kuulalla. Tällä puolella meillä on sähköpistoke peräkärrylle. Se on täällä ylhäällä piilossa. Tietysti nelipiirijarru. Tämä ottaa etu- ja takarenkaisiin, tämä jalkajarru. Ja tämä jarru ottaa etu- ja takarenkaisiin. Tässä pystyy säätämään kulmaa, eli kun tätä rullaa, niin vaihdevipu säätyy lähemmäs ohjaustankoa, jos on kuljettaja, jolle ei ole hirveän pitkät sormet. Sen pystyy sitä kautta laittamaan itselleen mieluisaksi. Pitää muistaa, että meillä on myös 300-seen Lontziniin paljon lisävarusteita saatavilla. Lumiauraa, peräkärry. Lumiaura toimii vinssin katkaisijalla, nousee ja laskee. Tässä on vinssin katkaisija. Pikakiinnitteistä lumiauraa. Lähtee pelkästään tätä vipua kääntämällä irti. Lukittavaa takalaatikkoa löytyy. Sinne saa todella hyvin, jos on juniori kyseessä, niin koulureput ja muut tarvikkeet. Eli lisävarusteita on lämmitettäviä kahvoja ja muut.